kaikki kunnossa. Vissiin toi resetointi hoitaa kaikki. Joo, kyllä tää näköjään ihan potukki vetää. Touch of Death ja... Paitsi jos on jotain päällä just samaan aikaan. Kyllä Ja sekin alle nekin 3 lähtee. minuuttia edet. Siis mulla oli Invispottu päällä, niin se resetoi senkin. CD pitää olla yli 3 minuuttia. Ja sit on Resetoituu. karkoille on resetannut, kaikki on resetannut. Touch of Death esimerkiksi ei resetoi. Pottu. Muistakaa peruna. Oottele tuolta alhaalta tulee pari kukkaa lisää. Voisiko taanttaa ton berserkerin tänne? Niitä on. Sen. Kuinka kauan te sitä yhtä vastaan jaksatte vääntää? Tarpeeksi kauan, ja sit se menee. Varmaan tohon ylihuomiseen. Paitsi siellä oli vielä pahempaa. Siellä oli eka trashback. No ne ja reset. En monttaa. Mä liikuin perkele. Kyllä, mistä tieskin. Tunne. Laittakaa joku johon. Vielä tunne. Kooti ja Agrippana oli liian lähellä. Okei. Hyvä ointertti oli. Toi vitu parrake sattuu ihan vitusti. Jos se on 2 tyypistä, niin en pysty hinaan melkein, jos nyt pääsee loppuun saakka. Siinä vaiheessa mä aloin kysymään, että miksi et sä vittu hinaa. Miten se sun vittu vastas sitten? En voi oikein vastata tuohon, mä en semmoista koskaan nähnyt. Pystyt tarkoittamaan teitä tästä vitusta. Vittu. Challenge mode on vakavaa liiketoimintaa. Aletko pistä knockbackkää? Mitä pystyy klippaamaan ja kaikkea? No kirkko. Ja sun naama ei pysty eikä. Niinku oikeesti. Kato noin. Ja nyt ne menee kaikki kerralla läpi. Onko nyt hyvä mieli? No ei. Niin. Mä krippasin kauemmas sen, hei. Tosseen vittu. Joo, se on. Mulla oli tämmönen suunnitelma, että... Niitä vituttaa, että pitää koko ajan pettiä dismissään ja summeja dismissään. Onneksi on Frosti. Niin kauan kuin et saa asettaa. Niin. No onko se Unholy parempi? Tässä mä kattelin logeja, niin se alkaa olla itse asiassa parempi. Kun jengi alkaa saman käärin. Mutta herran logea kato. Mihin suuntaan mennessä ne kästä sitten pulla kaikkea vittu?
Uber tänne eli Starfall. Joo, oho, taas. Kopelo tankkaamaan. Minä olen kyllä sen spekannut, että se ei pullaa mitään. Sillä ei ole yhtään talenttipaikalla. Legenda. No niin, pullaan. Veata interpit tästä hinusta. On nyt se isossa möllissä ja Pyramid on. On ainakin meikin. Kuten huomaat. Mä laitan kalloa. Joo, se tekee jonkun verran damagea. Jonkun verran. No niin, nyt nää riittää tuolta. Kuka ei pullaa? No, kuka pullaa maagit? Mä voin pulla. Okei. Okay. Oi. Joskaan. Älä juokse niihin paskoihin siinä matkalla. Nyppä. Voi olla, että tuli 4. Ei tarvi vittu jäädä hinaamaan mitään. Jaa. Joo. Enää ei mitään tee. Sitten pienet paskat siellä. Ei, mutta ne resettaa. Aina rummutuu taas se resetti. Siis jos ne ehtii resettaa. No kasterit, eikö tule ne sieltä? Tulee, niin niillä vaan kestää ihan vitu pitkään. Joo, ottaa haakkaleet, mutta ei näy Hyvä, missään. et kestä. Sieltä tulee. No niin, yksi Rippi rippi. on valmi. Yksi. Varokaa sitä jäätä. Tunnan. Aha. Stunni jota ei pysty poistamaan. Kiva. Niin, me katsotaan samaa. Varokaa sitä paskaa. CD. Henssi yleistä. Siinä on, joo, tosta tuli iso. Joo, vittu Dragon's Batte suoraan naamaan. No onneksi suen tankas ne. Boosteri. Jeesus Kristus toi perseestä. Aha. Saako siihen stunnita jotain? Kaasut vaan miten sattuu vähän. Vähän.
Tää niinku... Takana. Mitä tulee? Trippassa. Antaa kahta, et oikeastaan mihin tähän pysty mitään melkein. Tosi vähän jostakin. Enpä lähde kokeilemaan. Oi, nyt tuli huonosti. Tuo vitun pois on mikä se tekee kyllä. Bossi. Joo. No kun oli lähes entrance sen. No, Miksi en sano on 4 mitään. minuuttia vittu potilissa? Väistäkää niitä paskoja. Hei. Ihmispotsku. Koska 10. ihmispotsku. Se hakee noita muita. Varokaa Patrol. Otetaan Patrol tänne. Tunna. Krippiseidel. Samoin. Pissekka krippi. Rankka. Kyllä. Supermarket. No ja onko se alttia paljon hittoakaan? Mulla on sit reformi vasta valmiina. Okei, ja The vines! They control us all! joo. Kukka vieras. 3 sattuu ihan vitusti. Ne ei vielä. No nyt. Will burn away the contagion! Paikan lähteminen näköjään toimii. Sitähän me ollaan tehty tässä koko ajan. Niin se silleen niinku ihan toimiala toimii. Ettei feilaa vahingossa. No kai se. Joo. Hyvä kun sanoit. Me roudaan vähän pois. Kai sä sen siltä voit niin... Interrupta. Surely the cold will make them wither? Saako tuo jotain? Saatiinko me ädi? Se spamnaa automaattisesti. Ja maagikata. Mä olin aamissa kanssa. Koko ajan. Ja ei tarvitse kästää mitään riittää. Only way to stop them. Varo, tai no niin. Onko tässä mahdollista vittu? Me palusti. Meillä on myös potskut valmiit. Suoraan vaan bossa. Jep. Onko Lexellekin kaikki kuosi? The portal is lost. We must stop this Vittu beast totte before it can escape. Mitä? We've got its attention. Olis pitänyt poppaa tripotti. Niin ois. Onks alusti jo menossa? Jep.
lost. It's pushing us back. Tuolla tuli sinne siis. That doesn't look good. Hyvin tulee kyllä nää saatana tuleet. Mä vaan vittu tipuu alas siitä. No en vittu tipuu. Esmeru. Ei oo. Drive towards the flame. Päästiks siinä ripeä? Joo, hyvä. Tietää itekin. Joo. Onneksi tuo tuli samaan kohtaan. Entanglement. It's reviving the little ones. Ei se voi kästää. Ei voi. Se liikkuu. Ei se liiku. Joo. Pose vaan. You want to die here? Move! Uisaan. Jee. Noin! Oli globaali menossa justiin vittu, niin Blinkki ei mennä vittu laajasti. Yes. Ei vittu. Nythän vetää. No kyllä ravakasissa on. Paljon meillä oli aika. 16.06 vai mitä se oli? Joo, siinä aika. Otahan nyt. Joo, mulla näyttää 2 tuntia 23 minuuttia. Ei oikein osannut resetoida. Jäi meille yllättävän paljon. Se muuten oli aika paljon, että käytti sen ekassa päkissä ne potut. Vittu ne meni nopea. 16.33. Real best. 13.31 vittu. Terve. Siellä on Roksuja ja DK Ja ei oo varmaan niinku yhtä optimoitusgruppia, ei oo varmaan niinku ennen nerfeä ja buffeja vetty. Niin tosiaan. Ei. Se on ollut, tai sit se on voinut olla Roksu sillä Trinketillä Blade Master, kun se ei skaalannut alaspäin. Tonni Kepsuma tekee vissiin single. Mä enpä yhtään ihmettelisi. Siis sillä ne veti oikeesti. Siis tuolla Roku-kanavalla just sitä puhut, että ei saatana. Burial Ground. Aukin Dawn tai Boreal Crowns, josko. Se on se klassinen. Akindon. Kipalle siellä mitä. Akindon. Do you want to destroy Supreme Man of Dance? Mitä? Ja niin edelleen pakko sanoa, että spekkasikko tai glyffasikko Darksimmin. Nyt on hyvät tekosyyt tehdä se.